Rovaniemen julkistamistilaisuus esitteli 4 uutta SRK-kirjaa. Niistä ensimmäinen on nimeltään Avaa suusi, Pääskysen poika, Lars Leivi Lestadius, sananjulistaja ja luonnontutkija. Kirjan toimittaja Olli Lohi totesi, että kirja kuvaa Lapin herätysten käynnistäjän saarnoja, luontosuhdetta ja siitä nousevia kielikuvia. Niissä linnut visersivät. Luonto kukki, vaarat ja kalliot huusivat. Kirjoitus avaa myös Lestadiuksen luontosuhdetta. Hän puhui luonnosta herkällä ja kunnioittavalla tavalla. Lestadiukselle luonto oli kauneuden ja ilon lähde. Lestadiuksesta kehittyi aikakautensa paras pohjoisten kasvien tuntija. Hänen työnsä heijastuu edelleen pohjoisen ihmisten elämänmuodossa ja uskon käsityksissä. Hän oli kuitenkin yksi työmies Herran Elovainiolla 1800-luvulla, jolloin syntyivät suuret herätykset.